Me validialaiset olemme vammaispalveluiden superammattilaisia. Haluamme jakaa osaamistamme Ihan Validi-podcastissa. Tervetuloa Ihan Validi-podcastin toiseen jaksoon mukaan. Meillä on tänään vieraana Erkko Aarikka ja Valentin Lindén. Mä oon hosti Emilia Sorajoki. Me keskustellaan tänään siitä, että minkälaista on arki vakavan sairauden kanssa. Loppuuko elämä siihen, kun saa diagnoosin? Ja millä tavalla toisaalta henkilökohtainen avustaja mahdollistaa arkea ja elämää? Hei, tervetuloa mukaan Valentin ja Erkko. Kiitos, kiitos. Kiitos paljon. Kiva, kun olette täällä. Ja Erkko, tosiaan sulla todettiin nuorena MS-tauti. Miltä tuntui, kun sai diagnoosin ja milloin se tapahtui? 2002 sain DGn ja mä olin armeijassa. Armeijassa alkoivat oireet ja armeijasta 2 kuukautta armeijasta poistumisen jälkeen sain MS-tautia ja paha MS-tauti. Tai voimakas tai miten niin kuin, ja neurologi on olettu 5-10 vuotta ja olettu loppuelämän pyörätuolissa. Ja ei sinne punttiselle kannata mennä sinne neljäsenä, niin selitti kuitenkin, että kehtasi sanoa meitsillä. Ja mä lopetin neikkaamaan, entinen nyrkkeilijä, ja lopetin neikkaamisen sen jälkeen, mutta punttiselle ja jatkoin ja niin sain vietettyä sitä 15,5 vuoteen, mutta sitten menikin aika ryminällä alas. Okei. Ja nyt olen pyörätuolissa ollut, en muista kuinka monta vuotta, ehkä joku 5, 6, 7. Joo. En oikein ole laskenut. Ja varmaan aika, niin kuin jos ajatellaan, että sä kuvasit, että nuorena olit intti poikana ja oot ollut nyrkkeily ja oot ollut aika niin kuin semmoista fyysistä elämäntapaa viettänyt, niin varmaan aikamoinen shokki. Joo, siis mä juoksin 10-15 kilometrin päivälenkkejä 3 kertaa viikossa. Ja totta kai oli shokki, mutta minä masennuin kyllä silloin DGn jälkeen, mutta onneksi minun masennus kesti vain 5 minuuttia. Että niin. Sen verran, että äidille sanoin, että kun ne olivat perut, olin tapan itseni heti. Mutta ei se, niin kuin minun, yksi minun vanhempi ihminen, mihin tutustuin Mäkelän rinteen uimahallissa, niin hän sanoi minulle, että joo, minä olen noussut MS-taudin päälle, koska silloin kun mä sain tekeä, niin musta oli työn narkomaani ja tein 3 työtä ja opiskelin. Eli mä tein todella paljon duunia. Joo. Ja nyt mulla ei ole enää mitään ekonomisia ongelmia. Niin, aivan. Mites Valentin, millainen rooli sulla on Erkon elämässä? Te olette avustettava pari. Mitä se tarkoittaa käytännössä? Silloin kun minä vuosi sitten lähdin myös itsekin mukaan henkilökohtaisen avustajan töihin, niin minä myös ajattelin, että joskus sieltä löytäisin itselleni sellaisia asiakkaita, joista voisi tulla minulle sellaisia, jossa pääsisin tekemään itsekin sitä, mistä itsekin tykkään. Mä itsekin tykkään uinnista, ruoanlaitosta ja kävelystä ja musiikillisesta toiminnasta tässä, niin tulee oikein kivaa se, että mä näen Erkossa tällainen, että hän on tämmöinen ihminen, missä kaikesta voidaan kuitenkin tehdä se, mitä me voimme kaikissa tilanteissa, myöskin tällaisessa tilanteessa. Ja, että niin, koska hän on todella inspiroiva ja oikein valopilkku kyllä. Ja että niin, koska uimissa ennen. Minä en osaa edes pissata enää. Ja MS-tauti on vienyt sen jalontaidon pois. Ja minulla on reikä tuossa mahassa, mikä menee minun virtsarakkooni, niin että voin mennä uimaan, niin se tarvitsee hyvin tarrata tai laittaa tarra siihen päälle tai teippi, niin. ei teippi, vaan ihan tarra. Ja siihen minä ehdottomasti avustajaa tarvitsen. Niin. Että se on niin kuin ihan selkeä. Ja
Ja plus sitten tietysti se, että tarvitsen siellä uimahallissa kuitenkin mahdollista apua, että jos en pärjää uinnissa kunnolla oikein vielä. Ja onko ne nimenomaan tämmöisiä hyvin arkisia asioita, mitä te teette, ikään kuin mahdollistetaan myös sulle ne, mitä sä haluat edelleen jatkaa ja tehdä, että Valentin on siinä mukana? Ja... Joo, okei, kyllä juurikin noin, että Valentin tarjoaa minulle mahdollisuuden kuntoilla, mitä minä olen rakastanut koko elämäni. Mm. Että, ja vammaistauti, niin vakava tauti kuin onkin, niin ei se tunnu vakavalta, koska minä saan vaan treenattua ihan hyvin, kiitos Valentin. Niin. Että niin kuin, koska minä dikkaan uimista niin paljon. Joo. Se on vähän mielenkiintoista myös nähdäkin se, että miten se uintipäivä on tavallaan sinulle se työpäivä, että se työtä niin kuin suoritettua tällään oikein mahdollisimman positiivisella hauskalla tavalla. Ja sitten sinun kanssa on myös muodostunut minullekin oikein mielenkiintoisia muistoja esimerkiksi siitä, kun me käytiin äänestämässä esimerkiksi EU-vaaleissa viime keväänä ja MS-tapahtuma oli tässä, kun saatiin tavata useita MS-ihmisiä illallisen aikana tässä Sokos-presidentissä ja sitten, että vähän muutakin ollaan ehditty tehdä ja silleen, sitä kautta myös päästetty hieman tutustumaan toisiimme tällainen tukiystävinäkin. Niin, aivan, että te olette tehneet myös erilaisiakin asioita kuin vaan niitä arjen askareita. Yes, joo. Ja varmaan aika merkittävässä osassa on myös, Erkko, sun kannalta, että sä pääset tutustumaan muihin, ketkä sairastaa samaa sairautta. Joo, siis kyllä meillä nyt oli se nyt 12.10. oli se Tampereella vuosittainen MS-tapaaminen, joka vuosi on kerran Tampereella ja kerran stadissa, että esimerkiksi nyt meillä Mansassa on se tapaaminen nyt 12.10. En tiedä vielä, pääsenkö lähtemään sinne, koska tuli, no se on sivuseikka, mutta stadilainen kun olen, niin haluan ehdottomasti mennä stadissa. No niin, totta kai. Ensi keväänä, niin. Niin sittenhän sieltä voi löytää nimenomaan samalla paikkakunnalla asuvia, kenen kanssa voi mahdollisesti sitten myöhemminkin tavata ja olla. Joo, totta kai, mutta, niin. Mutta Helsingin MS-porukka, minä kuulun niin svengiin kuin kolme ryhmää, niin on niin kuin paljon niin kuin sitä kauttakin niin kuin MS-kavereita. Kuinka merkittävää se on siinä avustava parissa, että te olette ikään kuin tietyllä tavalla löytänyt sen yhteisen sävelen ja te tiedätte ikään kuin mitä kieltä te puhutte keskenänne. Miten se vaikuttaa siihen arjen sujuvuuteen? Se vaikuttaa nimenomaan siihen, että silloin itsekin avustajana voi yrittää ottaa tällaisen mahdollisimman renton otteen siihen työhön, että minä myös ajattelen aina, että se ei ole mikään työ, vaan se on enemmän tällainen harrastus tai harrastustoimintaa myöskin voi olla, tai että nyt me menemme tekemään jotain kivaa, jotain hauskaa, josta me molemmat tykkäämme, ja sitten siitä ei tarvitse edes ajatellakaan, että se välttämättä on niin kuin työn tämmöinen niin kuin suoritus. Niin se pyrkkaa ihan sivuseikka. Niin, sivuseikka. Niin, aivan. Tavallaan niin kuin hän on ihan täysin minun ystäväni, mikä sitten saa myöskin fyrkkaa tuosta hommasta. Niin, totta. Niin. Se mahdollistaa sitten taas sulle tiettyjä asioita. Mm-hmm. Totta kai. Niin. Raha oli semmoinen vaikutus. Joo. Miten sä kuvasitkin tuossa, että sä masennuit 5 minuutiksi? Joo. Ja olit aika synkissäkin vesissä sen aikana. No sen verran, että... Niin, sen verran. Sen verran, että mä ajattelin, että mä joudun pyörätalle, mä tapaan sen heti. Mutta tilanteet muuttuvat tietysti ja... Niin miten siitä pääsit eteenpäin? Miten sä pääsit jatkamaan? No en mä tiedä, se 5 minuutin aikana mä mietin vaan koko juttu. Että nyt kun mutta diagnosoitu erittäin sairaaksi, niin mun täytyy ruveta tekemään kovin töitä. Ja sitten mä tekin sitten kovin töitä, että 3 työtä ja opiskelin. Niin tämän diagnoosin jälkeen siis vielä? Diagnoosin jälkeen, joo. Okei. Eli sulla oli ikään kuin tämä
alkuvaihe, niin kuinka nopeasti ikään kuin tämä sairaus paheni sulla, että sä vielä pystyit silloin alkuvaiheessa tekemään työtä? Ja... Joo, siis minä häpesin. En mä halunnut tämmöistä tautia, mikä minulla oli diagnosoitu. En mä halunnut se kertoa, kun äidillä mä kerron, mutta en mä halunnut kertoa sitä kenellekään. Mutta, mutta sitten kun siinä meni se 15 ja puoli vuotta, niin sitten vasta aloin tarvitsemaan rollaa. Niin sitten piti tietysti infota muillekin, että olen erittäin sairas. Koet sä, että siinä on semmoista häpeää? Koska mä oon kuullut aiemminkin, että MS-tautia, jotka on sairastunut, niin he on kokenut jotenkin häpeälliseksi. Joo. Siis se on ihan todella tyypillinen juttu. Että niin. koska ihminen, joka on todella hyväkuntoinen, niin helposti sitten kun diagnosoidaankin erittäin sairaaksi, niin kuin minut luokitellaan erittäin sairaaksi, niin tulee semmoinen olo, että, tai tuli sellainen, ehkä vieläkin tulee sellainen olo, että mitä minä olen tehnyt väärin, miksi minä olen sairas. Koska ei kuitenkaan tiedetä, se vaan joku voittajapää voi olla tuossa joku. Niin, joku sitten. Tosi, mutta minun, niin just niin kuin mä sanoin, että mä aloin tekemään tosi paljon duunia, niin ei mulla ole siis mitään... Ei ole mitään taloudellisia ongelmia enää. Niin, joo. Kiitos juuri sen, kun olin niin ahkera silloin. Niinpä. Niin, ja pystyit kuitenkin ikään kuin keräämään itse siitä uutisesta huolimatta, että nyt sä oot vakavasti sairas ja jatkamaan sitten töissä vielä niin kauan kuin pystyit. Joo. Niin. Enemmän sitä, jos kun mä tein duunia niin paljon, että niin ei siis ajatellut oikein. Tiesi tietysti, kyllä takaraivossa aina se mielessä oli, mutta ei sitä oikein sillä ajatellut, vaikkakin kun liuus takaraivossa, niin kuin sanoin, niin. Aina oli, että minä olen erittäin sairaan. Mutta nyt jos ei ole mitään talousongelmia enää, niin se on aika erittäin iso asia. No niin. Ja voin nauttia eläkepäivistä, niin nyt jo se ei mii nuorena. Totta, kyllä. Miten koet sä, Valentin, että ikään kuin tämmöinen häpeä, tämän sairauden häpeä, niin pitääkö sun käsitellä siinä sun työssä arjessa sitä? Tai onko se semmoista tyypillistä, mitä koetaan? No kyllä sitä varmasti hyvin monenlaisiakin vakavia sairauksia, tai monet käsittelevät sitä suurena häpeänä, ja että se varmasti myös vaikuttaa monillekin työelämään, ja siitäkin, että pystyvätkö he siitä puhumaan toisten ihmisten kanssa ihan samalla tavalla kuin mistä tahansa, että ei olisi mitään tabuuta ja näin. Että itse ajattelen myös, että sehän voi myös lähteä omalta itseltäänkin se, että niin kuin ei tarvitsisi hävetä sitä enää. Se voi olla prosessikin, se erkolaki sitä on ollut prosessi, mutta sillä, että se voi lähteä siitä, että itsestään myöskin, että ei tarvitsisi häpeä. Se on mitä on ja... ajatellaan ehkä sitten sitä myönteistä, mitä on, pienintäkin mikä on ja mitä arjessa on ja että on kattopään päällä ja ruoka ja kaikkea tämmöistä. Niin aivan, että ikään kuin palataan niiden perusasioiden äärelle myös. Juurikin näin, joo. Ja minulla on kuitenkin minun pieni tyttöni, joka on niin. Nyt kyllä 20-vuotias aikuinen nainen, mutta ehdottomasti totta kai aina minun pieni lapsi. Onneksi on edet yksityttä, mutta... Ja se olisi varmaan niin kuin tosi tärkeä jotenkin meille, ketkä ei sairasta vakavaa sairautta, niin tuoda sitä tietoisuutta esiin, että mitä se on oikeasti. No juuri tuon takia mä haluan niin kuin infota, tai siis mahdollisesti pystyä tuomaan ihmisille, tai siis terveille tuomaan, että mitä enemmän kaikki tietävät tämmöistä taudista, niin se on ehdottomasti parempi. Niin. Koska... Ei ole, se on joskus kuviteltiin, joskus 70-80-luvulla, ketkä sitten DG:n saivatkin, niin kuviteltiin, että sitä ei oikein kerro, ei haluta kertoa ihmisille MS-taudista itsestään mitään. Mikä on huono asia, koska mitä enemmän ihmiset tietää, niin sen parempi. Niin. Koetko, että on ollut vaikea? Jotenkin, miten muut ihmiset on reagoinut sitten suhun, kun sä kerroit siitä, että onko se ollut vaikea olla osana yhteiskuntaa? Koet sä, että on jotenkin luokiteltu, että sairaat ja sitten ikään kuin ei-sairaat? Onko tällaista? No, en mä itse henkilökohtaisesti en välittäisi tuosta yhtään mitään. Niin, niinpä. Että niin kuin, jos joku ajattelee niin se on hänen juttunsa. Just näin. Että ei se ole minun asiani.
jos se jotain toista toinen ihminen ajattelee, niin ei se kuulu minulle. Niin. Ajatelko, mitä ajattelee. Niinpä, sä tiedät oman tilanteesi. Niin. Mä itse sennään sen, mitä mennään ja näin. Ei mun tarvitse kuvitella sitä, mitä toinen ajattelee. Miten sä, kun Valentin, sä tulit Erkon avustajaksi ja ystäväksi, niin koet sä, että sulla oli tietoa tarpeeksi siitä MS-taudista, tai tarviiko olla sitä tietoa siinä kohtaa? Minulla ei välttämättä ollut niin paljon tietoa MS-taudista, vaikka olinkin siitä lukenut aiemmin joskus, mutta mä huomasinkin sen, että MS-tauti, että se on todella yksilöllinen ihan eri tavalla sitten se ilmaantuu eri ihmisissä. Joo, siis se on kaikilla potilailla erilainen. Miten sä ajattelet sitä, että ikään kuin sä oot saavuttanut tosi paljon sen jälkeen, kun sä oot diagnoosin saanut, sä oot saanut lapsen ja sä oot opiskellut? Joo, mä en tiedä skönärikin. Niin. Pakko mainita aina toi. Kerropa meille vielä, mitä skönäri tarkoittaa tällä. Vaikka mä sain sen MSTG, niin mä tiesin, että pyörätuolle mun tulevaisuus. Ja mä alkaudun Raumanmerenkulun oppilaitokseen vinnomaan ja merimiehen lääkäritodistusta hakiessa, niin lääkäri kysyi minulta, oletteko te täysin terveet, teillä mitään piileviä sairauksia? Mä sanoin, että ei ole mitään. Okei. Okay. Ei ole mitään, mä ihan. Eli sä niin kuin visusti piilotit, että sulla on MS-tauti. Joo, ja mä sain merimiehen lääkäritodistuksen ja pääsin sinne Vinnomaan opiskelemaan. Okei. Okay. Ja onneksi tein sen, koska pääsin työharjoitteluun Tsekbrugge Tilburyyn, eli siis Belgian tai Englannin kanalille seilaamaan 212 metriä muistaakseni roll-off-laivaan. Ja se on ihan äärettömän upea kokemus, koska sen minä tulen kuitenkin muistamaan lopun ikäni. Niin, kyllä. Meinaa siis se, että makravot. Jos puhutaan maakravusta, he eivät tiedä skönäriaariasta yhtään mitään. Niin, no ei varmaan, joo. Tai siis se on, ja kyllä se paikkaansa pitää, että minkä takia merimiehetkin ovat, mennään se, että 5 kertaa päivässä saa hyvän kokin tekemään ruokaa, niin se on aika luksus oltavat kuitenkin siellä merillä. Niin joo, eli sä niin kuin päätit, että mä lähden merimieheksi ihan sama sairaudesta huolimatta. Joo. Mä niin kuin laitan itteni sinne sisälle. Ja. Joo, mä tiesin sen siis sillä tavalla, että en mä koskaan fyrkkaa siellä tule tekemään, mutta mä haluan sen kokemuksen. Niin. Koska mä tiesin, että mun tulevaisuus on pyörätuolissa, että totta. Etten tietenkään pyörätuolin kanssa minkä laivalle töihin pääse. Niin. Koet sä, että tuli semmoinen ikään kuin kiire elää? Joo. Joo, ehdottomasti. Mä halusin tehdä siinä, koska se sain kun se diagnoidi 5-10 vuotta, niin kuin neurologi ensin sanoi, niin mun oli pakko ruveta elämään just niin kuin sanoin, että kiire elää, koska tekemään mahdollisimman paljon snadissa ajassa. Niin, aivan, koska sitä aikaa ei välttämättä, no ei tietenkään kellään meillä välttämättä ole. Ei tietenkään, aivan niin. Täysin totta, mutta niin. Ei kukaan yksikään ihminen tietenkään tiedä niin. Oman elämänsä pituutta, mutta sitten kun jonkun snadin infon saa elämän siis loppumisestakin, tai vai tietenkään pyörät elämää ei tietenkään loppu mihinkään, koska pyörätuolissa pystyy elämään aivan täysin hyvin. Just näin, joo. Mutta kuitenkin, että paljonhan se rajoittaa. Mm. Miten sä näet, Valentin, minkälaisia asioita, tai minkälainen Erkko on siellä arjessa? Onko hän nimenomaan tämmöinen eteenpäin menevä, positiivinen, tai miten sä näet tämän tilanteen? Kyllähän se on tämmöinen valonpilkahdus, että minä ilahdun aina siitä kovasti, kun hän on yksi niistä harvoja, jotka metrojunassakin tervehtivät toisia tuntemattomiakin ihmisiä. Sitä ei kukaan meistä oikein tee täällä. Niin monen suomalaisen pahin painaa nyt joku terve. Joo. Niin. Joo, ja siis mä nauran sitä suunnattomasti, koska ehdottomasti kaikki ovat lähimmäisiä. Niin, kaikki ihmiset ovat lähimmäisiä ja totta kai voi tervehtiä. Ja jos on vielä vanhempi ihminen, niin ehdottomasti minusta on erittäin hyvä. Hyvin tapoihinkin pelkästään kuuluu tervehtiä, mutta totta kai voi nuoriakin tervehtiä, mitä sillä on merkitystä. Niin, kyllä. Mutta vanhat ihmiset tai iäkkäämmät ihmiset, niin ehkä vieläkin enemmänkin mieluummin haluavat, että heille tervehtii.
Ja se on niin snadiuden, mutta se voi olla todella iso merkitys kyseisessä ihmisen elämässä. Niin, just näin. Ja just tällainenkin, että Erkolla sinulla ei ole koskaan huonoja päiviä. Sulla on vain hyviä päiviä. Ja sitten myös itselläkin, jos mulla on joskus jotain murheita tai jotakin ollut tai jotakin. Sitten toinen päivä, sitten seuraavana päivä menen sinun kanssa uimaan, niin sitten tulee tämmöinen heti, että no piristysruiski myöskin sinusta, että sitten minun ei tarvitse niin paljon enää, tai jos en ole, harvoin kuitenkin mulla on murheita, onneksi tällä hetkellä, mutta tämä on tosi kiva, tämä on todella kiva, että sä saat muut ajattelemaan jotakin positiivisempaa ja inspiroivaa jotakin ja se on oikein kiva. Joo, ja siis ei ole ihan turha valittaa yhtään mistään, koska kaikilla on, en ole, siis ainoastaan sen DGn jälkeen, silloin mä valitin just sen verran äidiossa, niin mä tapaitsin eteen, mutta sen jälkeen en ole valittanut kertakaan vastaudesta, koska se on mitä on, se on vain osa minua, mutta ei voi mitään, että minulla on erittäin rakastava vaimo tai minun emme ole naimisissa valitettavasti vielä, mutta ja sitten kun on yksi tyttö, aikuinen nainen tyttärenä, niin ei ole, kaikki on ihan äärettömän hyvin. Nyt kun mä voin nauttia mun eläkepäivistä, niin mä en tarvitse tehdä töitä enää, niin se on hyvä asia. Niin, aivan, että sä oot löytänyt ne ilon asiat sitten muualta kuin siitä, että se on se yksi ominaisuus, se MS-tauti, mutta se ei määritä sua siinä, kuka sä oot kokonaisuudessa ihmisen. Se on ihan... Se on ihan, totta kai just niin kuin on näin, kun on noita pissäämisongelmia tai... Niin totta kai sä oot sitten myös tietyllä tapaa tarvit niin kuin avustajaa siihen elämään. Joo, ehdottomasti kyllä. Ja sitten kun minun vaimoni on minun omaishoitaja, niin hän tietysti sitten tekee ison työn, kun auttaa minua himassa ja noin. Mm. Että valitettavasti en pysty tekemään mitään. NS-hima-hommia enää yhtään. Niin. Että, mutta se, että on ihminen, joka tekee siivoa sisäasunnon ja näin, niin se on äärettömän iso asia. Joo. Että minun ei tarvitse tehdä muuta. Mä kun menen himaan, niin mitä muuta kuin sohvalle makamaan. Ja jos mä satun nukahtaa siihen, niin sä voi. Niin. Toisaalta siihen tarvii aika semmoisen ymmärtävän kumppanin rinnalle. No, todellakin. Niin. Siis. Se on ne, mikä on todella, todella mahdoton oikeastaan löytää niin sellaisen. Mulla on tosi hyvät säkökäynnit. Niin, että on ihana kotona siellä. On, niin. On ihan siis todella ihmeellinen, se upea. Miten mun mielestä on niin kuin edelleen siis semmoinen tosi vahva yksin pärjäämisen kulttuuri tietyllä tapaa? Säkin puhuit siitä häpeästä, ollaan juteltu siitä tästä. Onko sun mielestä ollut vaikea ottaa apua vastaan? Ei. Mm. Ei, tai siis olisihan minä pirun tyhmäkin, jos minä olisi vaikea ottaa apua vastaan, koska minä tarvitsen apua. Niin. Mutta totta kai se alku oli ongelmallista, koska siinä vaiheessa, kun pitää pyörätuoli käyttää, niin pyörätuoli itsessään tekee kuitenkin aika paljon ongelmia, koska eihän nyt... Ja nyt kuitenkaan pyörätuolilla pääsee niin pitkään, niin missään nimessäkään joka paikkaan. Mm, just näin. Vaikkakin kyllä just niin kun mä vietän Bulgariassa yleensä aina kesän, niin pelkästään lentokentälläkin pääsen, minä ja minun rakkauteni pääsemme yksityiskyydillä Helsingin lentokentältä. Niin lentokoneeseen, että ei tarvitse mennä siellä tavisten kanssa samalla kyllä. Niin, että siellä on niin kuin oma. Joo, meillä on ihan oma reitti. Auto tulee meitä hakemaan, niin se on huvittavaa. Minä olen kutsunut sitä vankien kuljetusmaunuksi, koska se vaikuttaa, näyttääkin aivan tuolta. Aivan niin, että siinä tulee niin privaatti. Joo, se on ja siis tosiaankin. Siinä on kaksi ihmistä vielä. Okei. Vie minut Helsinki-Vantalle ja Samma Bulgariasta. Niin sitten taas sieltä päästä. Niin, sieltä päästä. Mutta siis on erittäin hienoa, niin kuin, että... Niin, siis, että sairaalle tai ylipäätänsä
liikuntarajoitteisille mahdollistetaan kuitenkin tuo, mikä on kuitenkin maailman mittapuussa aika harvinaista, uskoisin noin. Niin. Niin, ja toisaalta, että mahdollistetaan se, että pystyy vielä sairaudesta huolimatta niin, elästä elämään, näkemään maailmaa, ja ettei ajatella ikään kuin, että ne tietynlaiset rajoitteet, mitkä on ihan niin kuin fakta, että kun sairastaa, ettei ne kuitenkaan vie sitä mahdollisuutta elää sitä elämää. Just noin. Sä ajattelet henkilökohtaisen avustajan, niin jos sä kerrot vähän sun työnkuvasta, no sä kerroitkin, että te uitte ja harrastatte, se mahdollistat sitä arkea, mutta mitä muuta se on? Joo, minullahan on tosiaan yhteensä 6 asiakasta tällä hetkellä minun työssään, kun minä olen palkattu sekä Validialla että Jaagosistans AB:lla, joka on tämä kaksikielinen täällä, joka tulee Ruotsista ja sitten on 2 Suomessa, niin kyllä siinä on muodostunut tällainen niin kuin omienkin niin harrastuksen pohjalta hieman kanssa, että mistä itse tykkää. Ja 2 asiakkaan kanssa minä menen musiikillisen toimintaan, yleislaulutunnit ja yksi laulaa myös bändissä ja sitten yhden kanssa kävelen ja uin ja sitten 2 kanssa minä myös laitan ruoat ja käyn kaupoissa ja siivoan kotona ja tällainen. Niin todella hauska kyllä tänne toiseksi. Ja pitääkö sun mielestä niin kuin tietää, jos ajatellaan, että joku pohtii, että haluaisi ehkä lähteä henkilökohtaisesti avustajaksi, täytyykö sun tuntea vaikka se taudin kuva niin sanotusti, kun sä meet sen henkilön luo? Minun mielestäni enemmän on tärkeää se, että tavataan yksilöllisesti paikan päällä ja siitä kautta sitten tutustutaan. Toki tietysti on se taustatieto myös tärkeä ennen kuin lähtee, että koska sitä kauttakin voi vähän seulata myös katsoa, että onko se vähänkin myöskin sopiva tämmöinen niin kuin ehkä henkilökemian kautta, että voiko se ja sitten yhteiset kiinnostuksen kohteet, harrastukset ja näitä. Niin minun mielestäni ei silloin välttämättä niin suurta merkitystä ole siinä taudilla, kunhan se on ihminen, joka haluaa vastaanottaa sitä apua, sitä avustusta ja että itsekin pystyy sen tarjoamaan. Joo. Että se on myös asennekysymys minun mielestäni. Mutta toki tämmöiset yleiset tiedot on hyvä ennen kuin lähtee, että voisi ajatella itse, että olisiko tämä tällainen niin kuin potentiaalinen asiakas ja sitten tietenkin aina yleensä siitä voi seurata myöskin sitten, kun on niitä ilmoituksia, että niitä kautta sitten myöskin hakea ihan monenlaisia tapoja niitä myöskin etsiä ja toivon mukaan löytää niitä myöskin omalaisia asiakkaita myöskin sitten lopulta. Niin, minullehan tämä on muodostunut tällainen, vähän itsekin ajattelen, että vähän tämmöinen avustusystäviä tai avustettavia ystäviä, niin kuin joita mä tapaan joka viikko tällä hetkellä. Niin, kyllä. Eli se on aika tärkeä varmaan myös se teidän kahdenkeskinen fiilis. Joo, kyllä siis me tikkaan tosi paljon valleja niin kuin avustajana, koska on tosi klippatreppa aina häntä. Niin. Joka aina, kun onneksi tälläkin viikolla on 3 kertaa uintia hänen kanssaan, että sitten torstaina minulla on allasterapia, että 4 kertaa pääsen tällä viikolla uimaan, jee. Niin, ja tekin olette loppupeleissä, jos miettii, että 4 kertaa viikossakin, niin te olette aika läheisiä täytyy olla, koska näette usein ja teette niin kuin paljon, ja sullakin täytyy olla aikamoinen luottamus sitten taas Valentinin kohtaan. Joo, totta kai, miksi ei olisi. Että, tai siis totta kai mä voin luottaa Valentiniin ihan täysin. Ja tietysti mä olen aika helposti luottava niin kuin hyvissä mielissä, niin kuin, koska Valentin on tosi luotettava. Ei hänessä ole, tai ei oikein, miksi en luottaisi. Aina yritän parhaani jokaisen kanssa ja ihan kuin auttaisin ystävääni tai perheenjäsentä, niin sitten ajattelen, että se, että pystyy itse tekemään sen mahdollisimman hyvin, mistä itse tykkää tehdä ja se, että pystyy sitten olla kaikille mahdollisimman avulias ja tavalla, niin sitten se on aina oikein tärkeä arvo monelle ja näin, että se on hyve, jota kannattaa kyllä niin kuin
Ja vielä Valentini erikseen tässä vielä on erittäin hyvä, kun Valentinin kanssa harjoittelen snadisti ruotsin kieltä. Okei. Olenkin suomenruotsalainen. Niin, okei. Vapaasti. Joo, mä dikkaan, niin kun siinä on myöskin erittäin hyvä aivoliikunta myöskin. Totta. Niin, koska tykkä projektaa svenska med Valentin. Okei. Alttiat nöjä. Niin just, että niin, et siinä tulee vielä semmoinenkin puoli, että puhutte keskenään sitten ruotsiin ja vissiin aika hyvä huumori teidän keskinäisessä. Joo. Ja sitten juuri kun hän puhuu ruotsia täydellisesti, niin se on erittäin hyvä aivoliikunta myöskin tuo kielten opettelu, tai siis jollain tavalla, koska niin kuin huomaamatta niin kuin tulee myöskin kieliopille, tai ruotsin kieltä, tai kielioppia voi opetella, niin se on tosi hieno asia. Niin, kyllä, joo. Myöskin tälläkin hetkellä minulla 4/6 asiakasta, ne on myöskin suomenruotsalaisia. Joo. Ja sitten sinun kanssa, Erkko, tulee tällainen ruotsin harjoitus. Joo, sitten on oikein tosi. Toinenkin asiakas, joka kanssa tulee tällainen suomi ja ruotsi sekoitus. Mm. Koet sä, että sä oot jotain ikään kuin on jäänyt saavuttamatta tämän diagnoosin takia? Niin, en ole vielä hypännyt. Siis mä olen ajatellut hypätä tandem-hypyn, okay. Laskuvarjohypyn, mutta pyörätuoli laskuvarjohyppy, se mahdollisesti oli kuitenkin se yksi mies, kenellä minä soitin, niin hän sanoi, että kyllä se onnistuu. Mut niin, että sä oot jo niin kuin edistänyt tätä asiaa, että jossain kohtaa. Joo, mutta nyt se on varmaan pari, ehkä joku puolisen vuotta ollut hiljainen, mutta kyllä mä ajattelin hypätä vielä sen laskuvarjohypyn, mutta se, että bensit ei koskaan niin. Pyörätuolin kanssa pysty hyppäämään. Vitsi, mä toivon, että sä pääsit hyppäämään sen laskuvarjohypyn. No niinpä, niinpä. Niin. Mitä muita tulevaisuuden suunnitelmia teillä on? Miten teidän yhteiselo, voisiko sanoa yhteiselo, jatkuu tästä? Jatkuuko se ihan normaalisti? No huomenna menemme uimaan ja, niin. Ja perretään uimaan. Normaalistihan se tässä tulisi jatkumaan toki ja. Sitten, kun tuli joululoma ja tämmöinen, niin sitten vähän pikkasen vapaa toki, mutta niin, kuitenkin totta niin, kai. Tämmöinen tulee ihan avustusviikot ja jatkumaan just toistaiseksi. Se. Joo. Niin, aikaa on siis matkustella ja tehdä asioita, mistä nauttii. Kyllä, kyllä. Joo. Kyllä. Matkustaminenkin on tietysti yksi tällainen yhteinen tämmöinen kiinnostuksen kohde, mikä niin. On, joo. Ja sekin on varmaan aika tärkeää, että teillä on yhteisiä kiinnostuksia, niin kuin sä kuvasit tuossa, että löytää sellaisen henkilön, kenen kanssa on jotakin yhteistä, niin totta kai se on mukavampikin silloin mennä sitä yhteiseloa. Pienintäkin on aina parasta, joo. Yhden asiakkaan kanssa olen käynyt partiossa joka torstai-ilta tässä, niin kuin, tai se alkamassa tässä nyt tämän kesätauon jälkeen, ja sitten välillä sen kanssa myöskin keilailussa käynyt ja leffoissa. Että todella kiva kyllä tänne. Yksi minun... Ihania muistoja tässä tulee. Niin, kyllä. Yksi minun avustaja soitti minulle eilen Iranista. Okei. Okay. Iranista ja 55 astetta lämpöä Iranissa. No niin, siellä on aika. Siellä on todella kuumat paikat. Joo, niin hänen kanssaan olemme ajatelleet lähteä, että lähdemme Israeliin tai Iraniin myöskin, että myös samassa ajassa. Okei, niin että hän lähdette yhdessä sitten sinne. Joo, yhdessä. Joo, okei. Mutta se 55 astetta lämpö, se on kyllä. No se on ehkä vähän liian kuuma se kyllä. Siinä ei pysty oikein tekemään yhtään mitään. Ei siinä varmaan, niin en ole koskaan kokeillut mutta niin. En usko ainakaan, että voit tehdä yhtään mitään. Niin. Eli tietyllä tapaa ehkä mä ajattelen, että jollain tavalla säkin oot hyvin semmoisen arkisten asioiden niin kuin mahdollistajana siinä ja tukena. Joo. Ja että pystyy nimenomaan elää sitä elämää ja kokea niitä asioita siitä sairaudesta huolimatta. Ja. Joo, kyllä Valeria on kyllä hyvä just sen takia tai oikeinkin hyvin toimiva, koska erittäin tärkeää, että tai minä tietysti potilaana olen itsekin, että hyvä asia, että on ihminen, joka pystyy tukemaan minun asioissani. Olisiko teillä tähän loppuun
jotain sellaista yhteistä kokemusta? Tulisiko mieleen, mitä olette kokenut tai jotain semmoista hauskaa tarinaa? Tai ylipäätään jotain, mitä haluaisitte vielä sanoa tähän ihan loppuun? No, odotan huomista huomista tässä Vallen kanssa. Niin. Odotan todella huomista ja seuraavatkin Voinin päivät, mutta myöskin niitä muitakin mielenkiintoisia päiviä ja ohjelmaa, mikä sitten tulee vastaan, mikä tulee ajankohtaiseksi, jos sitten seuraavatkin MS-tapahtumat sitten, kun niitä tulee. Ja... No. Joo. Kyllä. Joo, että kyllä niin kuin, ei ole mitään, vaikkakin kyllä neurologi silloin joskus sanoi, että MS-tauti itsessään lyhentää elinikää, mutta johonkin 5-6-70 asti. Mutta minä näin tässä varmaan joku vuosi takaperin sellaista unta, että minä kuolen 93-vuotiaana ja, ja tuo on ihan hyvä aika elää näin pitkään. Kyllä, vielä on paljon elämää koettavana. Monta vuotta vielä. Monta vuotta. Hei, kiitos tosi paljon, että olitte vieraana. Kiitoksia. Ja mukavia hetkiä tulevaisuuteen. Toivottavasti pääset laskuvarjo hyppäämään ja niin pahtoa, pääsette jatkamaan uimista ja teidän mahtavaa yhteistyötä tai yhteiseloa. Joo, kiitos. Kiva, kiitos paljon. Kiitos paljon, että saimme olla mukana tänään. Ja me jatketaan ensi jakson parissa Validian maailmaan tutustumista. Kiitos, kun olit mukana. Moikka! Tutustu meihin. Validia.fi